No niin, se olisi iltaa vaan, eli meillä olisi tässä tämmönen pieni siivous, ei kun pesuoperaatio sitten tässä menossa sitten. Domestosvettä, löytyi tämmönen harja, jos tällä saisi harjattua tätä sitten hinkattua puhtaaksi. Otetaan se tähän lähemmäksi, niin saadaan sitten hinkattua. Saatais paska pois tästä. Kun ei ole juuri harjaa nyt, niin on jonkunlainen harja sitten. Ai vitsi! Itto ottaa kynsiin. Täytyy saada nää kotkan kyllä tänään helvettiin. Tai niin saatavasti kynsiin. Mä en ymmärrä, kun jotkut tykkää kotkan kynsistä. Ei se ole miesten juttu, että on kotkan kynnet. Naiset saa pitää minkälaisia kynsiä tahansa. Se on yksi numero sääntö ykkönen. Jos puristaa käsiä nyrkkiin, no kun kynnet ottaa käsiin, kämmeniin, niin se on aika leikata heti kynnet. Linnun paskaa ja mitä täällä on kaikkea. Kaikkea hämähäkin seittiä ja oksia ja mitä paskaa täällä. Hämähäkeistä lähtien. Mikä vittuun kaikki vaan. Tässä tulee niin helmi, kun tämän saa puhtaaksi. Sitten maali pintaan, niin tulee niin hyvä parveketuoli, että oksa pois. Tässä on hyvät, kun tässä on vielä tämmöset kunnon tämmöset muovitassutkin vielä, niin hitto, tää on hyvä sinne uudelle parvekkeelle sitten. Ja mustaks, kun tää vielä maalaa, niin toimii. Tästä se pesu alkaa. Tällä saa aika ihan kohtalaisesti saa, mutta ehkä juuriharja olisi ollut parempi, mutta kyllä tälläkin nyt menee. Noi. Salka olen pesu. Saippuassa jo. Sitten ei kun hakee huuhteluvettä siihen. Kipastaan tää nyt sitten tänne jonnekin. Tänne vaan. Sinne meni domestosvesimaasto. Ei se nyt niin vaarallista. On vähän luontoa raikasta domestosta. Sellaista. Kohta mä huuhtelen sen ja kohta hinkataan ja sitten kohta sitten heitetään väriä päälle, niin katsotaan sitten vähän enempää sitä, miltä näyttää. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.